Eli olen Sirkka Kosunen ja tuon tuolta MLL lasten ja nuorten kuntoutussäätiöstä. Mä olen saanut kehittää, mä olen mennyt joku 20 vuotta takaperin sinne töihin ja olen saanut 15 vuotta työssäni kehittää lasten ja nuorten ja perheiden palveluohjausta. Välillä on ollut STEAn kautta, mutta suurimmaksi osaksi niin kuin osana sitä kuntoutustyötä, mitä on tehty. Tähän ensimmäiseen kuvaan mä oon yrittänyt siihen niin kuin kiteyttää, että mitä se palveluohjaus on. Täällä on paljon puhuttu, että kaikilla on oikeus palveluohjaukseen. Ja ajattelen, että arvot ja etiikka, miten me tehdään arvokasta, kestävää työtä perheiden kanssa, niin se on se tärkein. Miten me kohdataan se perhe? Siellä on se substanssiosaaminen. Ja minusta se substanssiosaaminen on semmoinen, että kaikki me työntekijät, ammattilaiset, me osataan se puoli kyllä. Ja jos ei osata just jämtistä sitä, niin me voidaan katsoa se sen netistä, me tiedetään ja löydetään se tieto. Mutta sitten se toinen tärkeä on toi ohjaus, vuorovaikutus ja prosessit. Eli siihen tulee varmaan se dialogi sitten kanssa. Ja me ollaan tarjoamassa nyt tämmöistä koulutusta ja ajattelin, että miten sen saisi tänne Lape-työryhmään. Mä oon puhunut siitä Naun nimihukassa hänen kanssaan. Minnan kanssa ja Minna ystävällisesti kutsui, että tuu tämän briefaamaan, että jos joku nyt ottaisi tästä kopiin tästä ja haluaisi tämmöisen mukaan sinne Lapeen, vaikka perhekeskuksen, en tiedä vielä, että onko erityistason toimintaa vai menisikö ihan sinne perustasolle. Mutta ottaisin sen seuraava dian sitten. Hetkinen, en mä osaa käyttää tätä. Osaan. Eli nyt tehdään tämmöistä 2-vuotista hanketta. Mun täytyy nyt jostain kohtaa katsoa, kun mä olen kanssa ollut lomalla viime viikon ja tehnyt tämä sitten siellä lomalla sängyssä tämä esityksen. Eli meillä on tämmöinen 2-vuotinen hanke toin STEAn rahoitteisena. Ensimmäisenä vuotena me kokeiltiin palveluohjausta 4 eri sidosryhmän kanssa. Ne oli pääasiassa järjestöjä. Ja nyt 2018 ja 2019 työstetään materiaalia ja sitten 2019 meillä on tarkoitus juuruttaa tai silloittaa, voisi käyttää juuruttaa ja silloittaa, no joka tapauksessa, että saataisiin tämä niin kuin osaksi sitä LAPE-palvelua. Sitten 2019 ilmestyy tuo perheiden palveluohjauskirja. Mä oon tuohon kaavioon yrittänyt kiteyttää, että miten se menee. Eli on tämä testaaminen ensiksi ja sen jälkeen levitetään ja sitten julkaistaan vielä kirjaa. Se ei ole toi kirjan nimi, se on työnimi siellä. Tässä on tästä 2018, eli meillä oli siellä Autismi- ja Asperger-liitto, sitten oli Leijona-emot, kehitysvammaisten palvelusäätiö ja sitten on vielä Salon omaishoitajat. Niin heidän kanssa ollaan, heidät perehdytettiin ensin meidän palveluohjaukseen. Sitten heidän kanssa tehtiin ensimmäiset prosessit yhdessä ja sitten he pikkuhiljaa lähti siitä tekemään sitten yksikseen sitä työtä. Ja ainakin on nyt saanut tehnyt Autismi- ja Asperger-liiton kanssa prosesseja ja saanut erittäin hyvää palautetta, että siellä se lähtee leviämään. Et mä uskon, että täällä on tilausta kuitenkin. Mutta sitten mennään tähän viimeiseen. Eli mitä sitten 2019? Ajatellaan se, että meillä on se palveluohjauskoulutus ja se on tämmöinen 4 kerran 1/2 päivän tai 2 kerran 1 päivän. Vähän, että mikä sopii millekin. Yhtenä, ja sitten on tietysti vaikuttaminen ja palvelumuotoilu. Ja tuolla on noit yhteistyökumppanit, että Suomen palveluohjausyhdistyksen kanssa on tehty jo, että heidän kanssa lähdetään tänne Helsingin päähän. Varmaan järjestöille pitkälle menee, mutta voi kuka tahansa osallistua. Sitten on Satakunnan ammattikorkeakoulun kanssa tehdään 1 koulutusprosessi. Ja sitten meidän omat säätiön, tai ei säätiön, vaan MLL:n nämä piireillä. En tiedä, kuinka moni lähtee mukaan, mutta heitä on sitten aika paljon. Sitten on toi meidän säätiössä järjestettävä palveluohjauskoulutus. Se olisi sitten avoin kaikille. Ja nyt mä heitän teille semmoista palloa, että haluaisiko joku tämmöisen koulutuskokonaisuuden ottaa sinne omaan Lape-kehittämistyöhönsä. Se on siellä kysymysmerkki.
ja kiitoksia. Mulla ei ole yhteystietoja, koska on tosiaan tehnyt tämän syyslomalla sängyssä, mutta hän pistää ne sinne sitten sinne ne yhteystiedot, tai joku pistää ne yhteystiedot ja ne löytyy sieltä sivuilta. Kiitos.